olisin halunnut aloittaa tämän tarinan. Ei. Miten sulla on lähtenyt ne työt siellä kaupassa sujumaan? No, tosi hyvin on mennyt. Hyvät työkaverit ja mahdollisuus vaikuttaa omiin työvuoroihin on plussaa kanssa. Joo, no kuulostaa hyvältä. Tai ainakin paremmalta kuin ne aiemmat työt siellä varastolla. Joo, ihan ehdottomasti. Paljon parempi ilmapiiri, paremmat työtehtävät ja työajat. Ja muutenkin mulle paljon paremmin sopiva duuni. Mut mitäs ne sun työt hitsaina? Sen pitäisi kuolla. No joo. Miksi mä en oo sille minkään arvoinen? No, ei se mullekaan hirveä kiva ollut. Se vaan huusi meidän perään, että meistä ei ole mihinkään. Onhan meistä. Niin on. Tai se olisi just täyttänyt kuukauden päästä 100, kunnes mä löysin sen sieltä vessan lattialta kaatuneena yhtenä aamuna. Mä vein sille tyynyn ja viltin ja juotavaa. Se oli mun isopapan sotakaveri. Ne oli mennyt alaikäisenä yhdessä sotaan ja Mannerheim oli antanut niille ajoluvan ja ne puolusti tätä maata. Ja nyt mä, toisen lapsen lapsen lapsia, toisen hoitaja. Mä oon saanut saattaa ne molemmat rajataan ja kuullut ne tarinat niiltä molemmilta.